Joo, mun nimi on Harri Nyman ja on päihdetyön tai päihderiippuvuuden tai riippuvuushoidon ohjaaja. Olen tehnyt tätä työtä nyt noin 17 vuotta, eli voin itseäni pitää semmoisena jonkunlaisena päihdetyön dinosauruksena tai semmoisena, joka ei kulmallakaan lähde täältä suomalaiselta kentältä pois. Mun erityisosaamisaluetta on oikeastaan alkoholiriippuvuus ja sitten toinen tämmöinen iso asia, mitä mä tänä päivänä, kenen kanssa mä teen töitä, on myös rahapeliriippuvaiset ihmiset. Tänään tarkoitukseni on kertoa teille hieman rahapeliriippuvuudesta, sen mitä tähän tämän ajan puitteisiin mahtuu kertoa siitä ja pystyy kertoa siitä. Se on hyvin laaja alue. Me ei oikeastaan Suomessa vielä edes välttämättä tiedetä sitä, kuinka laaja ongelma tai kuinka laaja riippuvuuden kenttä on, mutta se on hyvin laaja ja se on monitahoinen. Ja nyt mä avaan tämmöisen PowerPointin, minkä on tehnyt tätä tilaisuutta varten. Ja jos tämän esimerkiksi haluaa itsellensä, niin mä voin tämän sitten sähköpostissa lähettää tuonne myhyyn, niin he saa sieltä lähettää tämän kaikille halukkaille. Avaan sen tuolta ja toivon, että se myös sitten kaikille näkyy. Ja jos ei näy, niin sanokaa. Mä laitan sen tuosta lähtemään koko näytölle. Ja nyt mä näyn siellä enää sitten pienessä ruudussa. Näkyykö tämä kaikille? Ilmoittaa, sanokaa joku sieltä. Näkyy. Hyvä. Näkyy. Eli tänään puhutaan rahapeliriippuvuudesta. Mitä se on, miten se ilmenee ja onko kyseessä sairaus ja sitten hieman myös sitä toipumisesta. Siinä muun muassa niitä aiheita tälle päivälle, tälle iltapäivälle, tälle tunnille. Rahapeliriippuvuudessa on siis kyse siitä, että ihminen, joka ajan myötä sairastuu rahapeliriippuvuuteen, ja ajan myötä sen takia mä puhun aina, että kuten tiedetään muissakin riippuvuuksissa, myös rahapeliriippuvuudessa, joka on siis toiminnallinen riippuvuus, niin se, että joku ihminen sairastuu, joku henkilö sairastuu rahapeliriippuvuuteen, se vaatii aina alkuunsa aktiivisen säännöllisen rahapelaamisen. Rahapeliriippuvuudessa on kyse siitä, että se ihmisen menettää hallinnan pelata. Siitä pelaamisesta tulee kontrolloimatonta. Ihmisen päätökset, ihmisen tahtotila siihen pelaamiseen ei ole enää, ei toimi. Hän päättää, että hän pelaa vain sen ja sen verran hän pelaa kumminkin enemmän kuin mitä hän on päättänyt. Ja yleensä niin kauan kuin rahaa on. Peliriippuvuudessa on siis kyse pakonomaiseksi muuttuneesta toiminnasta ja se alkaa haittaa sen henkilön elämää plus sitten, kuten muissakin riippuvuuksissa, myös sen henkilön läheisten elämää. Se on toiminnallinen riippuvuus. Sillä on kaksi eri diagnostista järjestelmää. WHO:n kehittämä, meillä Suomessa käytössä oleva ICD-10 tautiluokitus ja sitten pohjois-amerikkalainen DSM-5 tautiluokitus. Ja kuten tuossa lukee, niin amerikkalainen DSM-5-tautiluokitus uusittiin toukokuussa 2013, ja uusitussa versiossa aikaisemmin käytetty käsite patologinen pelaaminen on muutettu rahapeliriippuvuudeksi. Kyse on siis sairaudesta, tahdosta riippumattomasta sairaudesta, jolla on oma diagnostinen järjestelmä. Tämä DSM-5, joka on uudempi, laajempi, kattavampi, mitä Suomessa ei käytetä, mutta maailmalla käytetään, se sisältää 9 kohtaa, 9 kriteeriä. Ja näistä 9 kriteeristä, jos vähintään 4 täyttyy edeltävän kalenterivuoden aikana, siis edeltävän 12 kuukauden aikana, on kyseessä jonkinasteinen rahapeliriippuvuus. Niistä löytyy tietoa netin ihmeellisestä maailmasta vaikka kuinka ja paljon. Mitään tietoa, mitä mä tänään teille kerron, mitään näitä slaideja, mitä mä näytän, mikään ei ole niin sanotusti uutta tietoa. Kaikki on olemassa, riippuu siitä, vaan kuinka sitä käytetään, kuinka asioita ymmärretään. Rahapeliriippuvuudesta sanotaan muun muassa niin, että se moni elää siis kaksoiselämää. Ihan sama niin kuin kuinka missä tahansa riippuvuudessa, varsinkin rahapeliriippuvuus ja alkoholiriippuvuus on hyvin, hyvin toistensa kaltaisia sairauksia. Toinen on aineellinen riippuvuus, kemiallinen riippuvuus ja toinen on toiminnallinen riippuvuus. Mutta se, miten se kohtelee, miten se vaikuttaa siihen ihmiseen,
sen ihmisen elämään, niin näillä riippuvuuksilla, alkoholi- ja rahapeliriippuvuudella, ei juurikaan eroja ole. Koska molemmissa riippuvuuksissa eletään kaksoiselämää. Siis on työssäkäyvä, vastuullinen, mukava ihminen, niin kuin tuossa sanotaan, hurmaava minä. Ja siitä on se toinen minä, on se peliminä. Se, joka valehtelee, se, joka keinottelee, salailee asioita ja jopa sitten tekee laittomia asioita, varastaa, kavaltaa, jotta se pystyy rahoittamaan sitä toimintaa, sitä rahapelaamista. Ja se, mikä sitten, kun ihminen on sairastunut rahapeliriippuvuuteen, vaikka puhuttaisikin vielä tämmöisestä niin sanotusti varhaisvaiheen rahapeliriippuvuudesta, jolloin se riippuvuus alkaa kehittymään ja se kehittyy ja se niin kuin menee koko ajan pahempaan ja pahempaan suuntaan hyvinkin nopeasti. Siinä on se, että kun ihminen alkaa kokea siitä pelaamisesta niitä kielteisiä tunteita ja ihminen ei löydä keinoja kohdata niitä tai käsitellä niitä, ihmisellä ei ole paikkaa, missä se puhua niissä. Koska esimerkiksi syyllisyys ja häpeä pitää huolen siitä, että se ihminen ei pysty puhumaan niitä, vaan salailee niitä. Niin se rahapelaaminen, se tapahtuma itsessään on se paikka, mihin se ihminen pakenee näitä kielteisiä tunteita ja yrittää päästä niistä eroon sen pelaamisen kautta. Pääsemättä kuitenkaan, mutta hetkeksi unohtaa ne kielteiset tunteet. Ja kuten kaikissa riippuvuuksissa, niin myös rahapeliriippuvuudessa on se, että ihmiset hakeutuu hoitoon vasta ihan siellä loppuvaiheessa, kun ne roolit romahtaa, kun ei enää pysty pitämään kulisseja pystyssä. Ja mä itse aina sanon, että se pelaaminen on keino loppuvaiheessa varsinkin, tai tapa käsitellä omia tunteita. Viime viikolla just juttelin yhden nuoren pojan kanssa, 22-vuotiaan kaverin kanssa, jonka kanssa ollaan nyt kohta 3 kuukautta tehty töitä. Niin ei häntä enää niin kuin loppuaikana, ei hän puhunut koskaan niin kuin voitoista, että hän olisi pelannut sen takia, että hän olisi voittanut rahaa, vaan hän pelasi tylsyyteen, hän pelasi ahdistukseen, hän pelasi pelkotiloihin, hän pelasi siihen, että hän pääsi niitä kielteisiä tunteita pakoon. Edes hetkeksi aikaa ja koki sillä semmoisen rahapeliriippuvaisen ihmisen hetkellisen nousuhumalan tunteen, hyvän olon tunteen, sitä mitä esimerkiksi alkoholisti hakee alkoholista loppuun asti saavuttamatta sitä kuitenkaan enää. Meillä Suomessa pelataan todella paljon rahapelejä. Ja 2019 tehty näitä arvioita. Melkein 80% suomalaisista on pelannut jotakin rahapeliä viimeisen vuoden aikana. Samalla lailla kuin alkoholissa, valtaosalle ihmisistä myös rahapelaamisessa. Rahapelit ei tuota koskaan elämässä minkäänlaista ongelmaa. Mutta sitten puhutaan, että rahapeliriippuvuutta lievempi ilmiö on ongelma. Mä taas käsitän nämä niin oman työkokemukseni perusteella, että rahapeliongelma on myös riippuvuus, mutta se on riippuvuus vain, joka on vielä varhaisessa vaiheessa tai varhaisemmassa vaiheessa. Pelaaminen ei siinä kohtaa ole vielä pakonomaista, se ei ole päivittäistä, mutta tarve pelaamiselle tulee kumminkin hyvin usein ja aina kun se tarve tulee ja se halu pelata sitä peliä ja aina kumminkin syntyy ongelmia sen pelaamisen seurauksena, enää ei tule hyvää oloa sille ihmiselle, vaan se ihminen saattaa jo rahapeliongelman vaiheessa alkaa pelaamaan sen takia, että se pelaa hävittyjä voittoja takaisin, yrittää saavuttaa niitä menetettyjä rahoja takaisin. Noin 3% suomalaisista ihmisistä on rahapeliongelma. Ja rahapeliriippuvuudesta kärsii noin 1,4% suomalaisista. Kun meillä on näitä virallisia lukuja, missä heitetään, että meillä Suomessa on noin 112 000, 125 000 rahapeliriippuvaista ihmistä. Meillä todellisuudessa on niitä paljon enemmän. Ja se, missä se näkyy tänä päivänä, on se, että meidän pelaaminen siirtyy koko ajan enemmän netin maailmaan. Ei tarvitse enää mennä kaupan aulaan pelaamaan rahapelikonetta. Ne ei kiinnosta enää rahapeliongelmaista, rahapeliriippuvaista, koska niissä voitot on niin pieniä, vaan se on netin maailmassa. Se kulkee koko ajan mukana. Siellä kulkee kaikki, siellä kulkee pelimaailma, siellä kulkee rahamaailma, siellä kulkee siis pankkimaailma. Sieltä saa lainaa, sieltä saa rahoitettua sitä peliä niin pitkään, kun luottotiedot yleensä pysyy
rahapeliriippuvaisilla ihmisillä ne usein on mennyt jo luottotiedot. Ja sen lisäksi, mistä me hyvin harvoin puhutaan Suomessa, mikä pitää ottaa aina huomioon rahapeliriippuvuutta, on se, että riskitasolla, siis ajallisesti ja määrällisesti, suomalaisista 11% pelaa riskitasolla. Ja tämä tekee, mitä 11% on aikuisväestöstä, noin 300 000–400 000 ihmistä. Ja se on se aste ennen kuin ongelmat syntyy. Eli rahapeliriippuvuus koskettaa jollakin tavoin suurta osaa suomalaisia, plus sitten vielä läheiset tähän mukaan, niin puhutaan todella isosta laajasta aiheesta, josta me ei vielä välttämättä edes kaikkea tiedetä. Miehet pelaa naisia enemmän rahapelejä, ja heillä on myös ongelmia naisia enemmän. Miehet aloittaa hyvin usein nuorena rahapelaamisen. Heidän alkuperäisenä tarkoituksena on just se, että saada jännitystä. Se tuo mukanaan heille sosiaalisuutta. Tämä on myös mun oma kokemukseni. Se tuo heille, he haluavat tavoitteena rikastua alussa, tavoitteena saavuttaa niitä voittoja alussa ennen kuin on kyse riippuvuudesta. Naiset taas, niillä rahapeliriippuvuus kehittyy nopeampaa. Naiset saattaa aloittaa pelaamisen myöhemmin, mutta naiset on alun perinkin enemmän tunnemaailman pelaajia. He ei välttämättä pelaa jännitykseen, vaan he pelaa usein jonkin tunteeseen. Ja se tunne on hyvin usein valitettavasti kielteinen tunne. Ja siinä piilee juuri se riski, että se rahapeliriippuvuus kehittyy nopeammin. Meillä Suomessa pelatuimmat pelit on ihan lotto. Rahapeliriippuvaiset lotto on hyvin harvoin pelaa. Harvat, mitä saa ostaa härkioskilta raaputtaa arpoja, mutta jotta pidetään huolta siitä, että ihmisillä on mahdollisuus raaputtaa näitä arpoja ja että sitten ongelmia syntyy enemmän, niin näitähän pystyy myös esimerkiksi Veikkauksen sivustolla, kasinosivulla raaputtaa siellä yötä myöten vaikka kuinka paljon. Ja sitten kaikkein koukuttavimpia pelejä, mitä on tietysti rahapeliautomaatit ja vastaavat pelit sitten netin maailmassa. Ja rahapelaaminen internetissä on yleistynyt. Tässä oli just THL oli tullut pikku lapsus, missä oli sanottu ensin, että 13% suomalaisten pelaamista rahoista pelataan ulkolaisille sivustoille. Mutta nyt se onkin todellisuudessa 38% heidän arvio. Ja jos multa kysytään ihan mun työkokemuksen viimeisen 10 vuoden aikana, kun mä oon rahapeliriippuvaisten ihmisten kanssa paljon tehnyt töitä, niin mä väitän, että puolet kaikesta Suomessa pelatusta rahasta pelataan tänä päivänä jo ulkolaisille pelisivustoille. Ongelmia aiheuttavia pelityyppejä ovat siis nopeatempoiset pelit ja pelaaminen internetissä. Eli juurikin nämä niin sanotut kauppojen aulassa olevat koneet. Ne on nopeatempoisia, niiden äänimaailma, värimaailma, tapahtumat, kaikki niiden grafiikka on tehty niin, että se on kaikkein niitä addiktoivampia sille ihmiselle. Ja hyvähän meillä Suomessa on tapahtunut se, että näistä pelikoneista aika paljon, ehkä puolet on nyt jo kauppojen auloista lähtenyt. Ja vielä kun ne saataisiin sitten johonkin tämmöiseen yksittäiseen tilaan, niin se olisi sitä ennaltaehkäisevää työtä, jolla me vältyttäisiin tästä tämän mukanaan tuomista, rahapeliriippuvuuden mukanaan tuomista ongelmista. Tyypillisimpiä rahapelaamista koituvia haittoja on tietysti taloudelliset haitat. Se vaikuttaa sen ihmisen ihmissuhde- ja sosiaaliseen elämään. Se vaikuttaa sen ihmisen tunne-elämään. Ja ei ole ainoastaan pelaajat niitä, jotka näistä ongelmista tai näistä seurauksista kärsii, vaan niistä kärsii myös läheiset. Ja esimerkiksi terveyskirjastosta löysin luvun, missä lukee, että Suomessa noin 790 000 läheistä, jotka saa osansa tästä rahapeliriippuvuudesta, vaikuttaa myös heidän tunne-elämään, heidän sosiaaliseen elämään ja jollakin tapaa ja aika usein aika radikaalistikin heidän taloudelliseen tilanteeseen. Mutta se, että rahapeliriippuvuus aiheuttaa samalla lailla kuin alkoholiriippuvuus, aiheuttaa sille ihmiselle fyysisiä oireita, se aiheuttaa sille psyykkisiä oireita, sosiaalisia oireita ja sen lisäksi taloudellisia oireita, seurauksia. Ja hyvin harvoin puhutaan siitä
tai hyvin harvoin väitän, tai mulla on sellainen tunne, että hyvin harvoin vielä tiedetään sitä, kuinka voimakkaasti esimerkiksi rahapeliriippuvuus aiheuttaa tai vaikuttaa sen ihmisen psyykkeeseen. Just luin joku aika sitten artikkelin, missä sanottiin, että yleisin kuolinsyy rahapeliriippuvaisilla Suomessa on itsemurha. Ja se kertoo aika paljon siitä, kuinka vakavasta riippuvuudesta tänä päivänä meillä Suomessa puhutaan kumminkin liian vähän. Siinä on tätä samaa, mitä halusin vielä kerrata, eli mitä se rahapeliriippuvuus aiheuttaa sille ihmiselle. Se aiheuttaa vakavia ongelmia, vakavia seurauksia sen ihmisen sosiaaliseen elämään, ihmissuhteisiin ja sen ihmisen psyykemaailmaan, sen ihmisen tunne-elämään. Plus sitten sen rahapeliriippuvaisen ihmisen läheiset on aina niitä niin sanottuja sijaiskärsijöitä. Peliriippuvuudelle altistaa muun muassa sosiaalisten suhteiden puute. Tämä on hyvin yleistä, valitettavasti tänä päivänä hyvin tyypillistä naispuoleisilla rahapelaajilla. Jonkun verran mielenterveydelliset ongelmat, peleihin liittyvät ympäristötekijät, se, että meillä Suomessa pelitarjonta on ollut laillistettua ja laillista, ja se on hyvin hoidettu valitettavasti, se on ollut hyvin laajaa näiden pelien, se on tehty mahdollisimman helpoksi. Ja sitten tässä sanotaan näin, että jossain määrin myös yksilön oma perimä. Kun taas sitten ulkomailla tehdyissä tutkimuksissa, Yhdysvalloissa ja Kanadassa, niin näissä tutkimuksissa sanotaan, että rahapelin riippuvuudelle sen todennäköisyydestä, että ihminen sairastuu rahapeliriippuvuuteen, saattaa jopa 50% sen vaikutus olla sen ihmisen perinnöllisellä tekijöillä. Se ei tarkoita sitä, että omat vanhemmat on rahapeliriippuvaisia, mutta esimerkiksi omilla vanhemmilla tai lähipiirissä saattaa olla jotain muuta addiktiota, ja sitten rahapeliriippuvuus tulee sitä kautta. Peliriippuvuus muiden toiminnallisten riippuvuuksien tavoin syntyy esimerkiksi psyykkistä syistä ja ehdollistumista mielihyvää tuottavaan toimintaan. Mä oon nuorena kaverina 12-vuotiaana ollut heti jollakin tapaa addiktoitunut rahapeleihin. Sen mä ymmärrän vasta näin myöhäisemmällä varttuneemmalla iällä. 12-vuotiaana mä oon seurannut joku vanhemmat kaverit, vanhemmat pojat pelas rahapeliautomaattia, silloisia mekaanisia koneita. Ja siinä on jotain jännitystä. Se toi mulle jotain niin valtavan hyvää tunnetta, samalla lailla kuin aikanaan päihteet toi mulle niin valtavan hyvää tunnetta, että mä olin niin kuin henkisesti addiktoitunut niin rahapelaamiseen kuin päihteisiin jo hyvin nuorena. Vaikka mä olin vielä edes pelannut ensimmäistäkään kolikkoa itse, mutta mä sain siitä jotain niin valtavan hyvää. Niin kuin riippuvuus, sehän palvelee alussa jotakin hyvää. Ehdollistumista saattaa tapahtua, jos ihminen pelaa silloin, kun hänelle viriää vaikeita tunteita. Sitä ei saata tapahtua, vaan sitä tapahtuu. Varsinkin vaikeisiin tunnetiloihin pelaaminen aiheuttaa riippuvuutta tutkitustikin huomattavasti nopeampaa kuin minkään muun asian kautta. Sitten sanotaan näin, että lopulta voi käydä niin, että aina vaikean tunteen nostessa pintaan syntyy myös impulssipelot. Ja niin siinä käy. Psyykkisinä syynä peliriippuvuudelle voi toimia vaikeiden tunteen välttely, todellisuuden pakoilu, yksinäisyyden kokemus. Hyvin tyypillisiä syitä siihen, miksi ihminen alkaa pelaan tai miksi ihminen sitten myöhemmässä vaiheessa myös jatkaa sitä pelaamista. Joo. Rahapeliriippuvuus on päihdeaineriippuvuuksien kaltainen aivojen sairaus, jossa dopamiini näyttäisi olevan keskeisessä roolissa. Neurobiologian ja geneettisten tekijöiden lisäksi rahapeliriippuvuuden altistavia tekijöitä ovat siis sosiaaliset tekijät, ympäristötekijät, persoonallisuustekijät ja sekä jotkin kehitykselliset häiriöt, kuten ADHD. Muutamia ihmisiä on, kello on ollut diagnosoituna ADHD, kenen kanssa on tehnyt töitä, niin he sanoivat, että se pelaaminen jotenkin vie heidän ajatukset muualle ja heidän on helpompi toisten keskittyä tai toisten saada jonkinlaista tasapainoa johonkin vaikeisiin hetkiin.
Rahapelaaminen saa aivot koukkuun ja rahapeliriippuvuuteen liittyy samanlaisia ilmiöitä kuin muihinkin riippuvuuksiin, esimerkiksi toleranssin kasvu ja vieroitusoireita. Rahapeliriippuvainen ihminen kärsii vakavista vieroitusoireista. Ihminen kun aletaan vierottaa niin sanotusti rahapelaamisesta, ihminen tulee hoitolaitokseen tai ihminen tulee jonkin avohoitoon, tulee jonkin ryhmäterapiaan tai johonkin muuhun niin yksilöterapiaan, niin se rahapeliriippuvuus, se ihan oikeasti pyörittää sitä ihmisen elämää pitkään vielä sen jälkeen. Toisilla päiviä, toisilla puhutaan viikoista, toisilla jopa pidempään. Ja se on vieroitusoireita. Ihminen on hyvin hermostunut, se on poissa oleva, se on levoton. Se saattaa jopa kokea fyysistä hikoilua, et cetera, kaikkia muita oireita. Ja fyysisien oireiden, se mitä rahapeliriippuvuus aiheuttaa, että fyysisiä oireita, niin niitä on muun muassa päänsärkykohtaukset, vatsaoireet, niska-hartiaseutu kipeänä. Niitä on vaikka minkälaisia oireita. Koska, ja kun näistä asioista puhutaan vähän, mutta nämä on niitä asioita, mitkä ilmenee, kun mä esimerkiksi teen ihmisten kanssa töitä, kun näistä asioista puhutaan. Rahapeliriippuvuus kaappaa aivojen mielihyväkeskuksen ja monet aiemmin mielihyvää tuottaneet toiminnat eivät enää tunnu miltään. Lopettamisen jälkeen vaatii aikaa ja vaivannäköä oppia nauttimaan taas muista asioista. Ja kun mietitään tuota lausetta, rahapeliriippuvuus kaappaa aivojen mielihyväkeskuksen ja monet aiemmin mielihyvää tuottaneet toiminnat eivät enää tunnu miltään. Tänään viimeksi työssä on käynyt 5 alkoholiriippuvaisen ihmisen seurauksia läpi. Ja tästä puhuttiin juuri. Kaikissa riippuvuuksissa, niin päin alkoholiriippuvuudessa kuin rahapeliriippuvuudessa, käy juuri näin. Se riippuvuus, on se sitten aineellinen tai on se toiminnallinen riippuvuus, on se kemiallinen tai toiminnallinen riippuvuus, niin siinä käy niin, että se ihmisen elämästä katoaa mielenkiinto kaikkeen muuhun. Ja sen takia, jos joskus mietitään, tulee semmoinen tunne, että miten mä lähestyn rahapeliriippuvasta ihmistä, miten mä otan sitä asiaa puheeksi, niin ei siinä tarvitse oikeastaan tehdä mitään. Ei siinä oikeastaan hirveän paljon minkäänlaisia eroavaisuuksia siihen, miten ottaa asia puheeksi alkoholiriippuvaisen ihmisen kanssa. Koska se riippuvuus kohtelee, vaikuttaa ja vaikeuttaa sen ihmisen elämää hyvin pitkälti samalla tavoin. Kaikki muu toiminta, kaikki muut asiat pikkuhiljaa menettää merkityksensä. Ja kaikki alkaa yhä enemmän ja enemmän pyöriin sen rahapelaamisen, sen riippuvuuden ympärillä. Riippuvuuden suunnittelu, se riippuvuuden toiminta ja sen toiminnan seuraukset. Näiden asioiden ympärillä. Ei rahapeliriippuvainen ihminen pelaa aina välttämättä rahapelejä, mutta sen ajatukset pyörii lähestulkoon aina sen rahapelaamisen ympäriltä. Ja sen takia siihen elämään on saatava sen tiedon, sen ymmärryksen, asioiden läpikäymisen, sen terapian lisäksi myös semmoista muuta mielekästä, mukavaa elämän sisältöä, mikä tuottaa sille ihmiselle sitä hyvää oloa, mistä se ihminen saa semmoista mielekkyyttä siihen omaan elämään. Että sillä ihmisellä palaa tunne siitä oman elämän hallinnasta, että se riippuvuus ei enää hallitse, se riippuvuus ei enää vaikuta, vaan se ihminen tuntee, että se elämä on jollakin tapaa omissa käsissä. Hän itse pystyy vaikuttamaan omiin päätöksiin, koska riippuvainen, addiktioon sairastunut ihminen, rahapeliriippuvuuteen sairastunut ihminen, ei enää pysty itse vaikuttamaan niihin omiin päätöksiin, vaan se addiktio vie, se on niin voimakas. Tässä on niitä samoja, mitä seurauksia sitä tulee. Se riippuvuus johtaa siis taloudelliset haitat, me tiedetään kaikki. Niistä puhutaan, niistä valitettavasti joudutaan aina silloin tällöin lukea lehdistäkin, kun jollakin on mennyt omat ja edustamansa firman rahat sekaisin. Mutta se vaikuttaa sen ihmisen tunne-elämään, sen ihmisen psyykkeeseen ja niihin perhedynamiikkaan todella paljon, todella haitallisesti. Suurin osa peliriippuvaisista ihmisistä, rahapeliriippuvaisista ihmisistä on työelämässä.
joten ne seuraukset näkyvät myös siellä töissä. Rahat on aina loppu, aina on selityksiä, miksi tarvitsee rahaa. Otetaan velkaa, rahat ei riitä enää lainojen hoitamiseen. Se on semmoista jatkuvaa kikkailua, säätelyä. Tili tulee, tilistä hoidetaan laskut, rahaa ei ole. Samalla lailla kun esimerkiksi joku, puhutaan niin sanotusta tuurijuopoista. Ne voi olla juomatta vaikka 3 kuukautta, kun alkaa juomaan. Addiktio aktivoituu saman tien ja juominen jatkuu viikkotolkulla. Samalla lailla pelaajissa on hyvin paljon niin sanottuja tuuripelaajia. Voivat olla pelaamatta 2 kuukautta, voivat olla pelaamatta kuukauden, voivat olla pelaamatta 2 viikkoa. Sitten tulee se impulsiivinen hetki ja se pistää sen ihmisen, ennen kuin sillä ihmisellä on tietoa siitä, mistä on kyse, se pistää sen ihmisen pelaamaan. Ja se ihminen pelaa. Jälkeenpäin, kun sitä ihmistä kysytään, mikä siihen johti, ei se ihminen tiedä. Ja se on oikeastaan totta. Ei se tiedä, koska se on varsinkin näillä niin sanotulla tuuripelaajilla, se on hyvin impulsiivista se pelaamaan lähteminen. Se tapahtuu niin kuin naps. Sen saattaa sitten jälkeenpäin, kun sitä käydään läpi sitä asiaa, niin sen saattaa aiheuttaa. Esimerkiksi ihminen ajattelee maanantaina, että perjantaina on tilipäivä. Ihan saman alku alkoholiriippuvuudessa koko viikon se miettii, tai on miettimättä sitä pelaamista, mutta jossain alitajunnassaan hän on tehnyt jo päätöksen siitä, että se pelaaminen, että hän kokeilee pelejä perjantaina. Ja sitten se tapahtuu kaikki hyvin impulsiivisesti. Ei hän pysty sitä kontrolloimaan, vaan se vaan tapahtuu. Perjantaina tulee tili. Perjantai-iltana ei enää yhtään rahaa. Rahat on pelattu tunnissa, 2 tai 3. Rahapelaaja pyrkii aina salaamaan ongelmansa. Aina. Se on, siitä ei puhuta koskaan läheisille. Sitä salataan viimeiseen asti, mitä erilaisimmilla konsteilla. Niitä on vaikka mitä. Valehditaan siitä, että laskuja ei näe kukaan. Kukaan ei pääse katsomaan tiliotetta. Kaikki salataan, valehdellaan. Katsotaan silmin ja valehdellaan. Pelaamista mahdollistetaan lainarahalla, siis rahalla, mitä pelaajalla ei ole olemassa. Ja rahapelaaja pelaa aina rahalla, jota hänelle on varaa hävitä, tai hän pelaa aina rahalla, jota hänelle ei ole olemassa. Se, että onko se esimerkiksi kuukaudessa hävitty summa, onko se 100 € vai onko se 1 000 €, sillä ei oikeastaan merkitystä. Se on aina suhteutettava sen ihmisen sen hetkiseen taloudelliseen ja siihen elämäntilanteeseen. Jollekin 100 € menetys kuukaudessa pistää koko kuukauden budjetin sekaisin. Jollekin se ei vaikuta mitään, jollekin se voi olla 1 000 €, mutta rahapelaaja pelaa yleensä kaiken rahan, mitä sillä on. Rahapelaaja puhuu paljon voitoista, mutta ei rahapelaajalla ole koskaan voittoja, koska rahapeli riippuu vain ihminen. Pelaa aina voittonsa takaisin. Ja se, mitä mä käytän työssäni hyvin usein, kun mä heidän kanssaan teen työtä, niin mä sanon, että pahin asia, mikä rahapeliriippuvaista ihmistä voi kohdata sen rahapeliriippuvuuden tai sen pelaamisen se aikana, on suuri voitto, koska se lisää sitä illuusiota siitä voittamisen mahdollisuudesta. Ja siitä, että hän hallitsee tätä pelaamista, hän voi tehdä valintoja, hän määrää, hän pystyy ja hänellä on hyvin vahva voittamisen tunne. Jopa loppuun asti saattaa olla toisilla, ei läheskään kaikilla. Mutta se on pahinta, mitä rahapeli riippuvaiselle ihmiselle voi tapahtua ja se pitää aina muistaa. Se on voitto. Rahapeli riippuvaisuus on salattu, se on hävetty. Se on kauan piilotettu ongelma, joka ei näy päälle päin. Ja siinä on se, minkä takia se ihminen pystyy sitä sitten salaamaan jopa vuosia, yllättävän pitkään. Puhutaan vuosista, voidaan puhua pidemmistäkin ajoista. Se on kehä, joka menee koko ajan pienempään ja pienempään ja pienempään suuntaan.
ja lopussa se ihminen tuntee olevansa, niin kuin yksi kaveri sanoi, että hän tunsi olevansa puristuksessa niin, että hänen rintakehänsä puristettiin, eikä hän saanut enää henkeä. Hänellä ei tunne, että hän ei pääse enää pakoon mihinkään. Silloin kaatui kulissit, silloin hän lähti hoitoon. Ja tiedän, että tänä päivänä hän on, olisiko ollut nyt 3 vuotta ilman rahapelejä. Hoitoon hakeutuminen, sen tiedetään olevan vähäistä. Ja yksi syy, miksi meillä Suomessa rahapeliriippuvaisten ihmisten hoitoon hakeutuminen on vähäistä, se on toki sitä myös maailmallakin, on se, että ei meillä oikeastaan, meillä ei Suomessa yhtään varsinaista hoitopaikkaa rahapeliriippuvaisille ihmisille. Ei ainakaan vielä toistaiseksi. Meillä on ammattihenkilökuntaa suhteellisen vähän rahapeliriippuvaisten ihmisten hoitamiseen. Meillä on olemassa äärettömän hyviä peluurin ryhmiä, pelirajaton ryhmiä, tilt-yhdistyksen ryhmiä. Meillä on olemassa paljon hyviä ryhmiä, mutta sellaista pidempiaikaista hoitoa tai saati hoitoon ohjausta meillä ei ole Suomessa vielä. Ja kun mietitään esimerkiksi GA-ryhmiä, niin taitaa olla Joensuu tänä päivänä, jos toimii ryhmä, niin siellä niin taitaa olla pohjoisen ryhmä. Meillä on rahapeliriippuvaisia, rahapeliongelmaisia paljon, mutta hoitoja äärettömän vähän. Eli se on yksi asia, mitä meidän pitäisi Suomessa ihan oikeasti alkaa kehittämään. Ja jos joskus, niin nyt viimeistään olisi sen aika, kun meillä on viimeisten vuosien aikana tästä asiasta puhuttu. Ja siitä, että pelikoneita pitää vähentää. Mutta aika vähän meillä puhutaan siitä, että hoitoa pitäisi saada näille ihmisille lisää. Koulutusta puheeksottoon, hoitoonohjaukseen ja hoitokoulutusta lisää. Hoitamaton ongelma tyypillisesti pahenee ajan myötä. Hoitoon hakeutumisen esteenä näyttää olevan muun muassa häpeen tunne. Ihan sama tunne täällä ihmisen sisällä kuin esimerkiksi alkoholiriippuvaisella ihmisellä. Hoitomahdollisuuksista meillä ei tiedetä paljon. Meillä ei ole hoitopaikkaa, niin kuin mä sanoin. Ja niin kuin alkoholiriippuvaisella ihmisellä, myös rahapeliriippuvaisella ihmisellä, hän haluaa hoitaa itse oman ongelmansa ja hän viimeiseen asti kuvittelee pystyvänsä siihen, ymmärtämättä sitä, että hän ei todellisuudessa pysty, koska addiktioriippuvuus pitää siitä huolen. Rahapeliriippuvuuteen liittyy suurentunut itsemurhariski. Rahapeliriippuvaisten yleisin kuolinsyy on Suomessa itsemurha. Saman aikaan sairastavuutta tutkittaessa on löydetty vahva yhteys rahapeliriippuvuuden ja päihderiippuvuuksien, erityisesti alkoholiriippuvuuden välillä. Kun Yhdysvalloissa ja Kanadassa on tehty tutkimuksia erilaisissa hoitopaikoissa, erilaisissa hoitokeskuksissa, missä on ollut rahapeliriippuvaisia ihmisiä hoidossa, niin näiden kyselytutkimusten, näiden tutkimusten pohjalta on todettu, että hoitopaikasta riippuen 30-70% rahapeliriippuvaisista on riippuvuus yhteen tai useampaan aineeseen, sen rahapeliriippuvuuden lisäksi. Sen takia rahapeliriippuvuus ja alkoholiriippuvuus, kun kulkee käsi kädessä, niin se pitäisi pystyä aina tunnistamaan, kysymään, antamaan tietoa, herättää jollakin tapaa ajatuksia, että ihminen rohkaistuisi puhumaan, jos on olemassa, esimerkiksi ihminen tulee alkoholiriippuvuushoitoon, että jos on olemassa riippuvuus johonkin toiseenkin riippuvuuteen, niin jouseen rahapeliriippuvuuteen, että sekin tulisi puheeksi, että sitäkin hoidettaisiin. Koska jos hoidetaan pelkkä alkoholiriippuvuutta, ja sillä ihmisellä on myös rahapeliriippuvuus, sillä ihmisellä on kova halu ja tahto olla ilman alkoholia, ilman päihteitä, mutta se pelaaminen jatkuu, ja se pelaaminen aiheuttaa sille ihmiselle ahdistusta, pahaa oloa, häpeetä, pettymyksen tunteita, niitä kaikkia samoja, mitä aikaisemmin on aiheuttanut kummatkin riippuvuudet yhdessä, niin valitettavan usein käy niin, että kun tarpeeksi paha olo on sillä ihmisellä, niin se ihminen aloittaa uudestaan sen alkoholin käytön peittääkseen sitä pahaa oloa ja sitä omaa tuskaisuuttaan. Sitten toisaalta riippuvuus voi myös siirtyä toisesta riippuvuudesta toiseen riippuvuuteen. Ja tästäkin on annettava tietoa sille ihmiselle. Ihminen jättää rahapelaamisen. Ihminen elää ilman rahapelaamista. Jos ihminen työstää itteensä,
jos ei ihminen työskentele itsensä kanssa, jos ei ihminen saa apua siihen, jos ei ihminen saa hoitoa siihen, jos ei se saa ymmärrystä, jos ei saa tietoa siihen, niin käy niin valitettavasti, että hyvin äkkiä se entinen rahapelaaja siirtyy ja alkaa käyttää jotain päihdettä. Ja riippuvuus on siirtynyt toiminnallisesta riippuvuudesta aineelliseen riippuvuuteen tai rahapelaamisesta esimerkiksi ostoriippuvuuteen. Sitten tuossa on tuollainen ruotsalainen neurobiologi Stefan Brehne on kirjoittanut omia mielipiteitään ja sanonut muun myös, että rahapeliongelman kanssa samanaikaisesti esiintyviä ovat tutkimusten mukaan kaksisuuntainen mielialahäiriö, saattaa olla näillä ihmisillä. Ahdistuneisuushäiriö on hyvin yleistä. Yleensä se johtuu rahapeliriippuvaisilla ihmisillä ja siitä pelaamisesta, ainakin niiden ihmisten kanssa, kenen kanssa mä oon tehnyt töitä. Rahapeliriippuvainen ihminen on ehkä vieläkin ahdistuneempi ihminen kuin alkoholiriippuvainen ihminen. Se ahdistus on usein niin käsin kosketeltavaa ja se kestää vielä aika pitkään sen jälkeen, kun se pelaaminen on loppunut. Ja sitten päihteiden väärinkäyttö, eli suomeksi tuona päihderiippuvuus. Hoitoon hakeutuvilla rahapeliriippuvaisilla esiintyy myös paljon affektiivisia häiriöitä, mielenterveyshäiriö, jolle ominaista on siis merkittävä mielenannan masentuneisuus tai kohonneisuus. Ja samoissa tutkimuksissa, mitä on tehty tuolla Pohjois-Amerikassa, on todettu, että hoitoon hakenut ihmisistä 30%-76% on todettu vakava masentuneisuus. Ei puhuta lievästä masennuksesta, ei puhuta edes keskivaikeasta masennuksesta, vaan puhutaan pahimmillaan vakavasta masennuksesta, mitä ihmisiä on hakeutunut hoitoon. Siis tutkimus on tehty niillä ihmisillä, jotka on hakeutunut hoitoon. Ja itsemurha-ajatukset on hyvin yleisiä, niin kuin tuolla aikaisemmin sanoin jo. Miten me tunnistetaan sitten rahapeliriippuvainen ihminen? Se vie aikaa työltä ja perheeltä. Se vie aikaa ystäviltä. Se vie aikaa vapaa-ajalta, se vie aikaa sosiaalisilta suhteilta. Ihminen linnoittautuu, alkoholisti linnoittautuu autotalliin juomaan, rahapeliriippuvainen ihminen voi linnoittautua autotalliin pelaamaan rahapeliä. Ihminen on paikalla, mutta ihminen on läsnä. Pelaamista harrastetaan tai sitä tehdään salaa. Se tapahtuu siis aina salassa, koska se aiheuttaa häpeitä, se aiheuttaa syyllisyyttä. Rahapeliriippuvainen ihminen on jäänyt kiinni pelaamisesta jostain syystä, luvannut lopettaa sitten pelaamisen, mutta se pelaamisen tarve jatkuu ja se ihminen alkaa pelaa salaa. Hyvin pitkälti samanlaisia oireita, tai oikeastaan täysin samanlaisia oireita kuin alkoholiriippuvuudessa. Pelaaminen aiheuttaa negatiivisia tunnetiloja, aiheuttaa katumusta. Henkilö yrittää vakaasti pidättäytyä sitä pelaamisesta. Mutta kerta toisensa jälkeen alkaa palaa pelaamiseen uudestaan. Ja kokee tästä asiasta hyvin huono omaa tuntoa ja hyvin suuria syyllisyyden tunteita. Pelaamista ei yleensä suunnitella, vaan se tapahtuu, niin kuin mä tuolla aikaisemmin sanoin. Se vaan tapahtuu. Se on hyvin impulsiivinen, hyvin harkitsematon tapahtuma usein rahapelaajilla. Pelaamista jatketaan pakonomaisesti, kunnes viimeinenkin euro on pelattu. Ja jotenkin se rahapeliriippuvaisen ihmisen ajatusmaailma on, addiktin ajatusmaailma on eriskummallinen, koska rahapeliriippuvaiselle ihmiselle helpoimpia hetkiä elämässä on ne hetket, kun sillä ei ole rahaa. Silloin se kokee jonkunlaista rauhaa, kun ei ole rahaa, ei ole tarvetta. Ei ole mielihaluja pelatakaan. Mutta heti kun tulee rahaa, heti se alkaa se pelaaminen. Ja pelaamista harjoitetaan rahalla, joka oikeastaan tarvitaan aina johonkin muuhun. Laskujen maksamiseen, vuokran maksamiseen, perheen elättämiseen, lapsille tarvittaviin asioihin, etc. Pelaamalla syntyneet tappiot pyritään kattamaan pelaamalla lisää, panokset nousee. Sen myötä tappiot nousee, koska rahapeliriippuvainen ihminen ei voita koskaan. Rahapeliriippuvainen ihminen pelaa voittonsa, se häviää voittonsa. Pelaamista ei voi lopettaa voiton tullessa, koska on se voittoputki. Unelmoidaan isoista voitoista ja kaikkea, mitä se tuo tullessaan. Ja se on se pahin illuusio, mitä rahapeliriippuvaisella ihmisellä voi olla. Unelmat isoista voitoista saati sitten, että se iso voitto kolahtaa kohdalle. Kurjaa oloa
lievitetään pelaamalla, hyvää olotilaa juhlistetaan pelaamalla ja pelataan tunteisiin. Ja nämä on niitä kysymyksiä, mitä pitää esittää. Näiden asioiden pohjalta pitää esittää kysymykset rahapeliriippuvaisille. Ei niinkään ensimmäisenä kysymyksenä se, paljonko olet pelannut tai kuinka usein olet pelannut, vaan näitä kysymyksiä esittämällä pystytään tunnistamaan. Tai näiden asioiden pohjalta tehdyt kysymykset, niin niillä pystytään tunnistamaan, että onko ihmisellä rahapeliriippuvuutta tai onko sillä ongelmia rahapelaamisen kanssa, jolloin pystytään sitten tarkemmin paneutumaan sen ihmisen sen hetkiseen tilanteeseen. Puutu pelaamiseen, sanon minä aina. Ota puheeksi, jos on vähänkään epäilystä. Jatkuvat ihmisen rahahuolet, jatkuva tarve kikkailla rahalla, jatkuva tarve lainata rahaa, esimerkiksi selitykset, miksi rahat on loppu. Puutu siihen, koska se on parasta, mitä voi tehdä. Ottaa se asia puheeksi, puuttua sen ihmisen pelaamiseen. Se, että jättää sen tekemättä, niin se on oikeastaan suuri virhe, mitä voidaan tehdä. Me voidaan puuttumalla siihen asiaan tai ottamalla se puheeksi, me voidaan pelastaa sen ihmisen elämä. Tai se, että se tilanne ei ainakaan mene sen siitä pahemmaksi, mitä se sillä hetkellä on. Jos on sellainen tunne, että miten mä saan otettua sen puheeksi, ota yhteyttä aina hoitopaikkaan. Kysy neuvoa sieltä. Ota yhteyttä näihin auttaviin puhelimiin, mitä on esimerkiksi tai yhdistyksiin, peluuriin, pelirajattomaan, tilttiin. Siellä on kokemusasiantuntijoita. Siellä on niitä ihmisiä, jotka on elänyt itse sen asian. Ottaa yhteyttä heihin, kysyä heiltä neuvoa. Kysyä heiltä ryhmiä, mihin voidaan ohjata ihmisiä. Voin ohjata läheistä. Tai voin esimerkiksi oman ammattini puolesta ohjata jonkun asiakkaani. Heiltä saa tietoa. Mahdollista päästä ryhmiin. Kannustaa lähteen aina hoitoon. Hakeen apua. Koska eihän muuten olta siinä tilanteessa, missä ollaan. Siinä tilanteessa, että asia pitää ottaa puheeksi. Muuten ei oltaisi siinä, jos sen henkilön omat voimavarat olisi riittänyt sen pelaamisen pysäyttämiseen, siitä pelaamisesta kieltäytymiseen, pelaamista pidättäytymiseen. Ja GA-ryhmiin. Etelän kaupungeissa GA-ryhmiä on. Ainakin Helsinki, Lahti, Tampere löytyy GA-ryhmät. Tietoisuus siitä hoidossa riskistä, että yhden riippuvuuden saattaa korvata toinen. Se pitää aina kertoa ihmiselle ja varsinkin rahapeliriippuvaiselle ihmiselle. Miksei kaikille muillekin addikteille. Rahapeliongelma on kuitenkin vielä näkymätön, vaikka se vaikuttaa välittömästi satojen tuhansien suomalaisten peliongelmaisten ja heidän läheistensä elämään. Meillä edelleen, mulla on tunne, että meillä jollakin tapaa jo ymmärretään alkoholiriippuvuuden, huumausaineriippuvuuden vakavuus ja sen haitat. Mutta vaikka meillä puhutaan rahapeliriippuvuudesta, meillä ei edelleenkään ymmärretä sen riippuvuuden vakavuutta, sitä mitä se on. Sitä pidetään vähän sellaisena kivana toimintana, Ruotsin laivalla pelaamisena ja kasinolla käymisenä ja muutaman euro heittämisenä kaupan jälkeen peliautomaattiin tai puhelimessa jonkun nettisivuston, nettikasinon slottipelejä pyöräyttämällä. Että se on hauskaa puhua. Se ehkä jollekin on sitä, mutta ei yhdellekään rahapeliriippuvaiselle ihmiselle. Se on täyttä tuskaa, se on elämän ja kuoleman kysymys. Ja sen takia siihen pitää suhtautua aina vakavasti. Siinä on erilaisia vaihtoehtoja, mitä tutkitusti on sanottu rahapeliriippuvuudesta, rahapeliriippuvuuden hoitamisesta. Ja ne ihmiset, mitä rahapeliriippuvaisista ihmisistä, ehkä suurin osa tänä päivänä munkin oman työkokemuksen perusteella on niitä, jolloin sekä rahapeliriippuvuus että joku kemiallinen riippuvuus, niin ne ihmiset vaatii aina pitempikestoista kuntoutusta. Yleensä se on aina poikkeuksetta sen ihmisen lähteminen, saaminen johonkin asianmukaiseen hyvään hoitokeskukseen, hoitolaitokseen, missä se hoito alkaa. Niin sanotussa suljetussa ympäristössä, turvallisessa ympäristössä, pois siitä arjen melskeestä ja arjen askareista, ja se ihminen saa rauhan alkaaseen ja omaan toipumiseen. Sitten se jatko voi sitten tapahtua esimerkiksi tämmöisessä avomuotoisessa hoitoyksikössä tai jatkohoidossa tai jossain.
Ne varsinkin, kellä on sekä rahapeliriippuvuus että aineellinen riippuvuus, päihderiippuvuus, niitä hyvin harvoin mä oon pystynyt auttamaan esimerkiksi avomallisessa hoidossa, mitä mä itse tein Tampereella yksilöterapiaa. En mä ole niitä siellä, heitä pystynyt siellä auttamaan. Heille auttaa se, että he pääsevät irti siitä arjestaan hetkeksi aikaa. Joo, siinä on jotakin hoitohommia vielä tähän loppupuolelle. Ja niin kuin sanoin, niin tulen tämän jakamaan mielelläni teille, jotka tätä haluatte. Ja Yhdysvalloissa tehty tutkimus, niin raportin mukaan 97% rahapeliriippuvuudesta ei hakeudu koskaan hoitoon. Kertoo riippuvuuden vakavuudesta, kertoo riippuvuuden vaikeudesta, mutta kertoo myös siitä todennäköisesti, että rahapeliriippuvuutta ei ymmärretä, sitä ei edes mielletä sairaudeksi, vaan hyvin usein sitä pidetään valitettavasti semmoisena, sä oot vähän holtittomasti käyttänyt rahaa, olisi pitänyt tarkkailla, olisi pitänyt tehdä sitä, tätä, tuota. Mutta me puhutaan ihan oikeasti. Mä usein sanon, että jopa vaikeammasta riippuvuudesta kuin alkoholiriippuvuus, kun me puhutaan rahapeliriippuvuudesta. Sitten sitä toipumista hieman tähän loppuun. Mä muistan, löysinkö mä tämän tuolta joskus aikanaan, tämä oli jonkun yhdistyksen sivustolla, oli tämmöinen tutkimus, mikä oli tehty, minkä nimen oli Toipumisen 7 ulottuvuutta, ja tämä on pelaajien kokemuksia käsittelevässä tutkimuksessa, joka on aika tuore, 2019. Eli pelaajat, jotka on saanut hoitoa, pelaajat, jotka on toipunut rahapelaamisesta jonkunlaisen hoidon seurauksena tai avulla. Niin mitä se toipuminen sitten on? Se on sitä, että sen ihmisen ymmärrys kasvaa. Eli suomeksi sanottuna rahapeliriippuvainen ihminen, sen pitää saada tietoa rahapelaamisesta, rahapeliriippuvuudesta, miten se kehittyy, mitkä asiat sitä ihmistä koukuttaa sinne rahapelaamisessa, mitä se on aiheuttanut sen ihmisen elämään, mitkä on syitä, mitkä on seurauksia, mitkä on seurauksien seurauksia ja ymmärrystä myös siitä, että mitä se toipuminen on, miten se ihminen pääsee toipumaan, miten se ihminen pääsee hoitamaan itseensä. Sen lisäksi sille ihmiselle pitää luoda semmoinen toimivuuden tunne, että se ihminen on itse vastuussa siitä omasta toipumisesta. Se ihminen tekee itse niitä asioita, mitkä edistää hänen toipumistaan. Esimerkiksi rahapeliriippuvaisille niin kuin addikteille hyvin monesti semmoisesta hektisyydestä, heti mulle kaikki tänne, heti tänne, kaikki tänne, nyt pitäisi jo tapahtua, nyt pitäisi jo toipua, niin pois siitä ja niin kuin kertoo sitä, että luottaa siihen prosessiin, luottaa siihen hoitoon, tehdä niitä asioita, mitä pitää tehdä, mennä eteen niiden asioiden kanssa pikkusin askelein. Hyvin harvoin rahapeliriippuvaista ihmistä auttaa pelkästään esimerkiksi se, että se velat maksetaan tai autetaan pois siitä velkakurimuksesta, jos se vielä on mahdollista. Mutta sitten kaikki muu jää tekemättä. Niin valitettavasti ainoastaan sillä avulla se rahapelaaja alkaa pelaamaan taas ennemmin tai myöhemmin niin sanotusti puhtaalta pöydältä. Käyttäytymisen muutos, semmoista harkitsevuutta elämään, suunnitelmallisuutta elämään, lyhyen aikavälin ja pitkän aikavälin suunnitelmista puhutaan yleensä rahapeliriippuvuuden hoidossa hyvinkin usein. Sosiaalisten verkostojen luominen, sosiaalisten verkostojen uusiminen, sosiaalisten verkostojen paikkaaminen, sosiaalinen elämä on kelle tahansa addiktille äärettömän tärkeää. Sosiaalinen elämä tavallisten ihmisten, niin sanottujen tavallisten ihmisten parissa, tutustuminen siihen elämään, siihen omaan tunne-elämään, tutustuminen itseensä, kuka mä oon, mitä mä haluan, mitä mä toivon tulevaisuudeltani. Ne on äärettömän tärkeitä asioita. Ja sitten sen ihmisen kokonaisvaltainen hyvinvointi. Fyysinen hyvinvointi,
riittävä uni, riittävä liikunta, riittävä ulkoilu, monipuolinen ravinto. Ja sen lisäksi se henkinen, se psyykkinen hyvinvointi. Et ei rahapeliriippuvaisella ihmisellä aina se terapia, se hoitojakso siihen rahapeliriippuvuuteen. Ei se aina ratkaise kaikkea. Sinne saattaa jäädä jotakin semmoisia, mihin ei esimerkiksi jotakin hyvin voimakasta masentuneisuutta se jää edelleen sinne taustalle tai jotain hyvin voimakasta ahdistusta jää sinne taustalle, vaikka se ihminen olisi ollut pelaamatta pidemmän aikaa. Silloin siihen tarvitaan muuta apua, koska jos ei sitä hoideta, se johtaa sen ihmisen kohdalla siihen, että se valitettavasti peruuttaa ja alkaa taas pelaa uudestaan. Ja sehän ei ole koskaan tarkoituksena. Rahapeliriippuvaisten ihmisten kanssa ainoa hoidollinen tavoite voi olla se pelaamaton elämä. Ja että sillä ihmisellä on tunne, että se elämä on omissa käsissä, omassa hallinnassa. Näiden jälkeen tulee kyselyssä tärkeäksi myös taloudellisen tasapainon saavuttaminen jollakin aikajanalla, jollakin määreillä. Ja sen myötä hiljalleen se ihminen saa. Mä en puhu niinkään pelihimosta, koska ei se ole mikään himo sillä ihmisellä, vaan se on ääretön, se on pakonomainen tarve päästä pelaan. Pakoon kielteisiä tunteita, pakoon pahaa oloa, pakoon ahdistuneisuutta, pakoon tylsyyttä, pakoon yksinäisyyttä, pakoon pettymyksiä. Niin siinä vaiheessa, kun tästä on ymmärrys, niin siinä vaiheessa ihminen alkaa myös saamaan sitä omaa pelaamista hallintaan. Ja sen ihmisen elämänlaatu alkaa paranemaan. Se, miten se toipuminen on, se on rahapeliriippuvaisilla ihmisillä. Se on äärettömän pitkä prosessi. Se on äärettömän monimuotoinen prosessi. Ja se toipuminen on jokaisella rahapeliriippuvaisella. Ja niin kuin addiktilla yleensä, se on aina ainutlaatuinen tapahtuma. Se on ainutlaatuinen aika. Se on ainutlaatuista sen takia, että kaikki ihmiset ollaan ainutlaatuisia. Ja se on aina yksilöllistä. Ja rahapeliriippuvaisille ihmisille se lähestyminen heitä, niin se toimii ihan täysin samalla lailla kuin alkoholiriippuvaisille ihmisille. Olla rohkea, ottaa asia puheeksi. Pyrkiä olemaan ystävällinen. Pyrkiä olemaan helposti lähestyttävissä oleva ihminen, jolle rahapeliriippuvainen ihminen kokee, että sen on helppo puhua. Ja jos vastapäätä on vielä vertainen, eli toipunut rahapeliriippuvainen kokemusasiantuntija, niin rahapeliriippuvainen ja kokemusasiantuntija on aina samalla aaltopituudella. Ja se on paras hetki, paras tapa aloittaa se prosessi, se hoito, se matka kohti pelaamatonta elämää, parempaa elämää. Ja lopuksi, me Suomessa ihan oikeasti pidetään Euroopan kärkisijoja. Eli 2019 Tanskan viranomainen julkaisi arvion 10 Euroopan maasta ja Suomi kärjessä 420 euron kulutuksella per aikuinen näihin rahapeleihin. Ja se, miksi me Suomessa ollaan kärjessä, niin meillä on näitä nopeatempoisia pelejä. Eli suomeksi sanottuna peliautomaatteja. Ja tänä päivänä ne ei ole enää ehkä niinkään peliautomaatteja, vaan on enemmän ja enemmän. Mennään netin maailmaan pelaamaan vastaavia pelejä, jotka on vielä nopeampia, jotka on vielä addiktoivampia kuin mitä nämä pelikoneet tänä päivänä, mitä me ymmärretään, mitä me tiedetään. Ehkä kaikkein parhaiten, koska ne on julkisesti nähtäville. Joo. Mä kiitän teitä. Kiitos, että olet jaksanut kuunnella. Tai ainakin toivottavasti olette jaksanut kuunnella. Ja jos on jotakin kysymyksiä, niin niiden aika tulee tässä seuraavaksi. Kiitän ja suljen tämän esitykseni.
tältä erää. Todella paljon kiitoksia, Harri, erinomaisesta ja hyvin jäsennellystä esityksestä. Oli mielenkiintoista kuunnella. Täällä on kysymyksiä sinulle valmiina. Mulla on itsellenikin muutama, mutta katsotaan. No niin. Enää jännittää se, että osaanko vastata. No se on aina yhtä jännittävää. Täältä tulee. Miten rahapeliriippuvaisen läheisen kannattaa toimia ja miten asettaa tämmöisiä viisaita rajoja? No ehkä niiden rajojen laittaminen on vähän yhtä hankalaa kun alkoholistille laittaa rajat juomiseen, mutta mä ehkä oikeasti, niin kuin mä sanon, että jos läheisellä on ihan oikeasti vähänkään epäilystä siitä, että hänen omalla lapsellaan tai puolisollaan tai sisaruksellaan tai työkaverilla, kellä tahansa on jonkunasteisia rahapeliriippuvuuksia, niin se, että sen ottaa ihan oikeasti puheeksi ihmisen kanssa. Ja paras tapa niin kun on se, että ohjaa sitä ulkopuolisen avun piiriin. Koska monesti se läheisen, varsinkin jos se on tapahtunut kerran, kaksi tai kolme, niin se ei vaan toimi enää. Koska mä koen aina, niin kun, että läheinen voi puuttua siihen, tai olla niksinä se, että se puuttuu siihen pelaamiseen, ottaa sen pelaamisen puheeksi. Läheisillä valitettavasti aika usein on vähän niitä keinoja. Ehkä sitten se auttaminen ja ne tukitoimenpiteet, mitä rahapeliä, ne on ehkä sen ammatillisen avun jälkeen just näitä, että rahat tulee hetkeksi läheisen hallintaan ja tilit tulee läheisen hallintaan ja jotkut tekee jopa tämmöisen vapaaehtoisen luottokiellon, ettei missään tapauksessa vaikeina hetkinä, ehkä se apu on parempi siinä, en tiedä. Joo, mutta jotenkin näin varmaan. Sitten täällä on muutama tämmöinen enempi yhteiskunnallinen kysymys ja kommentti. Totesit, että yhteiskunnassa tämän riippuvuuden tuhoisuuteen ei kiinnitetä riittävästi huomiota. Mitä yhteiskunnan tasolla tulisi tai voisi tehdä hoitomahdollisuuksien lisäämisen ohella? Tietoa. Tiedon antaminen. Ihan tämmöinen, niin kuin, jos puhutaan sitä, että meidän pitää alkoholiriippuvuudesta päihteistä mennä puhumaan jo viimeistään yläasteikäisille nuorille, niin rahapeliriippuvuudessa ennen kaikkea. Koska siellä ollaan 13, 14, 15, 16-vuotiaita, niin silloin alkaa kiinnostaa nämä pelit viimeistään. Ihan oikeasti tieto siitä, mihin se voi johtaa. Tieto siitä, että se on todella addiktoivia ne pelit. Niin ennen kaikkea tässä riippuvuudessa, kuten myös tiedon jakaminen näille nuorille, tiedon jakaminen työntekijöille, nuorten kanssa työskenteleville ihmisille, ihan opettajille, kouluhenkilökunnalle, kaikille. Sitten olisi tämmöinen, että kiitos Harri. Toipumiskeskeisesti ajattelevia riippuvuushoitotahoja ei taideta isommin kuunnella riippuvuuksien virallisiksi miellettyjen asiantuntijatahojen keskuudessa. Mä tiedät varmaan, kuka täällä kysyy. Onko sinulla julkaisukelpoista ajatusta siitä, miksi näin on? Jos multa kysytään tämän 17 vuoden työhistorian aikana, niin mä totean sen, että me puhutaan asioiden oikealla nimillä, jotka on viralliselle taholle liian suoraa ja yksinkertaisesti tehtyjä. Semmoista ajatusmaailmaa, mitä mä niin kuin edustan ja mitä mä tuon, niin se ei vaan mukamassa näiden muiden mielestä toimi, koska puhutaan asioiden oikeilla nimillä, eikä vaan vähän sinne päin. Me pureudutaan siihen ongelmaan, siihen riippuvuuden ytimeen, ei sen ympärillä oleviin seurauksiin tai mihinkään muuhun. Mitä on mukavampi, tiedätkö, puuhastella, siinä vähän auttaa, mitä sä tiedät. Kyllä. Ja varmaan kaikki osa kuulijoista ainakin ymmärtää, mitä mä tarkoitan. Juuri näin. Joo, mulla itselläni on myös jonkun verran kokemusta peliriippuvaisten kanssa työskentelystä. Ja mä yksi semmoinen havahduttava kohta oli aikoinaan, tästä on toistakymmentä vuotta aikaa, mä olin GA:n 20-vuotisjuhlassa Helsingin Kampissa, jossa oli
todella uskomattomia tarinoita. Siis ne, jos alkoholisteilla on huikeita tarinoita, niin peliriippuvaisilla vasta onkin. Onko sulla tullut vastaan? Siellä oli nimittäin yksi vähän vanhempi naisihminen, oli mulle tosi mieleenpainuva kokemus. Hän siis oli addiktoitunut tällaiseen osaketreidaukseen. Kyllä. Se oli hänen, ja hän oli siis aivan tolkuttomia summia, siis todella korkeasti koulutettu, korkeassa asemassa oleva, ja hän oli saanut näihin omiin juttuihinsa vielä aika laajan ystäväpiirinsäkin, siis siinä vaiheessa taakse jääneen ystäväpiirin mukaan. Eli siellä oli myös muut sijoitellut sitten, ja tämähän on yksi tämmöinen, mikä on myös kännyköissä ihan vastaavasti välittömällä tahdilla voit pelata jotain, joko böriä tai bullia tai mitä näitä onkaan. Niin onko tämä tullut sulle vastaan kuinka paljon? On se muutamia kertoja tullut. Joo. Vähän varttuneemanian saavuttaneilla ihmisillä. Koska se on jotenkin varmasti, niin kuin, mitä mä sanoisin, se on vähän tiedätkö semmoista niin kuin paremman piirin hommaa. Joo, kyllä. Eikä tuolla S-Marketin aulassa tai jossain Maltaan kasinolla pelaamassa, vaan joo. Pelataan näiden kanssa. Ja niin kuin sanoit, niin ne rahalliset, pahimmillaan ne rahalliset menetykset, ne on ihan käsittämättömiä. Joo, niitä ei oikein, mut meni ihan niin kuin ohi, että siellä niin kuin ei ollut tonni, eikä kaksi, eikä kymmenen, eikä 20 000, vaan ihan oikein. Jos mietitään esimerkiksi, että mä kuukausi sitten aloitin tekemään työtä nuoren kaverin kanssa, joka oli pelannut siis ulkolaisille nettikasinolle pelejä. Niin. Hänen vuorokauden tappio pelkästään niihin peleihin 30 000 euroa. Just. Vuorokausi. Joo. Sä voit minuutissa hävitä tänä päivänä niihin supernopeisiin peleihin niin 10 000. Se kertoo ihan oikeasti siitä, kun se ihmiseltä lähtee, se addiktio lähtee päälle, niin ne on ihan älyttömiä ne summat siellä. Joo, tossa, eihän kukaan tee tahalteen semmoista. Ja sen takia niin pitää niin suhteutua. Tähän pitää yhteiskunnan ymmärtää, että me puhutaan äärettömän vakavasta riippuvuudesta. Yksi rahapeli riippuvainen on luvannut, että saan käyttää tätä hänen yhtä kokemustaan esimerkkinä siitä, miten pelaaminen, addiktio voi mennä kaiken yli. Siis hän oli pelannut koko yön erilaisissa baareissa, ei juonut siellä kuin jotain vettä, mutta kävi siellä niin kuin vaihto vähän paikkaa. Aamuyöllä oli sitten ollut jossain huoltoasemilla ja sitten olikohan se nyt 9:00 tai jotain, niin jossain tosiaan S-Marketin aulassa näitä. Niin tahti oli niin kiivas, siis hän ei ollut juonut eikä syönyt siinä pitkään aikaan mitään. Hänellä oli niin kova vessahätä, mutta hän ei pystynyt lähtemään siitä peliautomaatin edestä pois, vaan hänellä siis kirjaimellisesti meni kuset housuun ja valo niin lattiaa sen koneen edessä. Kyllä, kyllä. Edes siksi aikaa ei voinut keskeyttää pelaamista, että olisi käynyt vessassa. Alkoholisti sammuu paaritiskille. Joo. Pelaaja sammuu siihen pelikoneen eteen, joko kotona nettipeleihin tai siellä kaupassa niiden pelikoneiden ääreen. Ja jos mietitään, kaupassa pelaa esimerkiksi paljon tänä päivänä siellä pelikoneiden ääressä on vanhempaa väestöä. Sitten taas tämä fiksumpi, itseään fiksumpana pitävät, vähän rahakkaammat rahapeliriippuvaiset, niin he ei mene ollenkaan sinne, vaan he pelaa kotona. Kyllä. Siis kaikki on tässä. Tämä perstaskussa. Niin se on aika huomaamatonta touhua. Miten tuli tuosta ihan mieleen, että myös työyhteisöissä on alettu havahtua tietysti rahapeliriippuvuuksiin, mutta myös tuohon kännykän käyttöön, niin joissain työyhteisöissähän on jopa ihan kännykän käyttökieltoja jossain kielessä ja muualla. Mutta miten työpaikoilla voidaan niin kuin sun mielestä puuttua näihin niin kuin rahapeliongelmiin, jos niitä alkaa jollain tavalla ilmetä? Samalla lailla kuin alkoholiriippuvuuteen. Joo. Mun mielestä ihan niin kuin täysin ne hoitoonohjaus ja ne velvoitteet ja ohjelmat, mitkä on alkoholiriippuvuuteen, niin samalla lailla niiden pitäisi toimia. Ja sama vastaavanlaiset pitäisi olla myös rahapeliriippuvuuteen ennen kuin ollaan. Siis Suomessahan puututaan alkoholin käyttöön. No esimerkiksi nyt oli tämä niin kuin Suomessahan puututaan kaikissa riippuvuuksissa siihen, että jos ilmenee jotain vakavia ongelmia se riippuvuuden seurauksena, addiktion seurauksena siellä työpaikalla,
niin se on potku. Harvoin puhutaan sitä, että hoidettaisiin sitä ihmistä tai autettaisiin sitä. Ihan samalla tapaa puheeksiotto, mahdollinen avun piiriin saaminen, hoitoonohjaus, koska siellä on pohjimmillaan kumminkin, niin kuin entinen kollegani sanoi, että ei addikti ole huono ihminen. Addikti voi vaan äärettömän huonosti. Se ei ole paha ihminen, vaan se voi vaan äärettömän pahoin. Ja tämä pitäisi muistaa juuri siellä työmaallakin. Että siellä on monesti taustalla rautainen ammattilainen. Semmoinen kysymys mulla vielä, että sulla on myös hoitopuolelta aika paljon kokemusta, ja se mitä tiedän, niin rahapeliriippuvaisia hoidetaan joissain paikoissa myös sitten muiden riippuvaisten kanssa saman hoito-ohjelman puitteissa. Ja sä puhuit tästä vertaisuudesta tuossa, niin miten se toimii? Minkälaista kokemusta sulla on tästä? Toimiiko se alkoholisti? Joo. Se toimii yllättävän hyvin. Kun se tuodaan esille ja se selvennetään näille ihmisille, niin mun kokemuksen mukaan esimerkiksi hoitokeskus, missä hoidetaan esimerkiksi alkoholiriippuvaisia ihmisiä, niin siellä rahapeliriippuvainen ihminen menee niin sanotusti joukossa ihan täysin. Koska silloin ei kannata puhua, mä sanon aina, että kun kannattaa puhua siinä tapauksessa siellä hoitoyhteisössä alkoholismista ja riippuvuudesta. Kyllä. Koska ne rahapeliriippuvainen ihminen tunnistaa itsensä alkoholistin juomisen seurauksista. Ja alkoholisti tunnistaa itsensä rahapeliriippuvaisen ihmisen pelaamisen seurauksista. Ne menee yllättävän hyvin, niin sanotusti limittäin käsikädessä. Koska kun mua pyydetään luennoimaan, ja sanotaan, että tule kertomaan, Harri, mitä ero on alkoholiriippuvuudella ja rahapeliriippuvuudella, niin mä sanon, että en mä viitin lähteä, kun se on niin lyhyt luento. Se kestää 5 minuuttia, kun mä kerron. Toisella haisee, niin kun, siis se on, päihde on eri. Toiminta, käyttäytyminen, seuraukset yksilölle ja lähipiirille on täysin samanlaisia. Ja en nyt ole toki tämän asian asiantuntija, mutta ymmärtääkseni jopa meidän tuolla aivoissa neurobiologiassa välittäjäaineen vaihdunnassa tapahtuvat ilmiöt on hyvin samankaltaisia, jos ei nyt identtisiä, niin samantyyppisiä, eli siellä dopamiinijärjestelmässä möyritään niin kuin on sitten uhkapeliriippuvuus tai alkoholiriippuvuus tai joku huumausaine kyseessä. Kyllä. Ja näistä on muistaakseni, en muista oliko Peluurin vai Pelirajaton yhdistyksen sivustolla, niin on just näistä, että semmoisia hyvin selkeitä, simppeleitä tietopaketteja näistä asioista ihan jokaisen käytettävissä ja luettavissa siellä. Koska se on juuri näin kuin se Jouni sanoi, että hyvin, hyvin pitkälti samanlaisia muutoksia tapahtuu siellä. Kyllä. Että mä niin kuin sanon, että alkoholissa addiktoidutaan siihen aineen vaikutukseen, siihen nopeeseen vaikutukseen, siihen hyvän olon saavuttamiseen. Sama rahapeleissä. Ihminen addiktoituu siihen nopeeseen tapahtumaan, siihen äänimaailmaan, siihen värimaailmaan ja siihen, että se tuottaa sille ihmiselle alussa jotakin hyvää. Kun otat semmoisen, niin mietitään sitä asiaa niin, että ajattelet asiaa, että kuka menisi kaupan eteen peliautomaatille pelaan pottihedelmäpeliä, jossa on 3 rullaa, jos se 1 rulla pyörisi aina minuutin. Niin. Kuka sitä pelaisi? Ei kukaan. Niin kuin sanoitkin, niin lotto on varmaan uhkapeliriippuvaisille aika vieras peli. On. Se on liian hidasta. Ja aika harvoin. Mä en tiedä, onko mä kuullut koskaan, tai jos on kuullut, niin aika harvoin, niin kukaan on niin kuin addiktoitunut esimerkiksi pelkästään lottoa pelaamalla. Koska se on niin hidastempoinen peli, se ei addiktoituvalle tai addiktion taipuvaiselle ihmiselle, se ei tuota sitä hyvää oloa. Se ei tuota sitä, vaan kaikista peleistä, veikkauksesta, vedonlyönnistä, kaikesta yritetään tehdä koko ajan nopeatempoisempia pelejä sen takia, että se myös addiktoi ihmisiä. Niin. Että ihmiset pelaisi niitä.
Okei, me ollaan hyvin pysytty aikataulun puitteissa. Mulla on tässä lopuksi vielä tietenkin edelleen suuret kiitokset Harrille, kiitokset yleisölle.